niin, se olisi mukavaa perjantaista iltaa kaikille. Ja mä laitan vähän mikroon lämpiään vähän sapuskaa. Mikroon lämpiään sapuskaa. Oi, sapuskaa lämpiään. Mikrossa se kilahti mikro. Mä lähden kohta sapuskoimaan. Mä laitan vähän valoa, että nähdään vähän mitä täällä tapahtuu. Ja meikäläiselle oli tullut missä se nyt on sitten, mihin mä sen laitoin. Tässähän se olikin. Hetki. Ensiksi oli tullut taas tää niinku sanottu Pohjois-Karjalan viikkolehti. Ja sitten tuli tällainen oravakortti, hieno oravan kuva. Estoniaa. Saa lukea videolla. Ja pitää. Hei Niilo, kello saattaa olla mitä tahansa. Syksyiset terveiset täältä Eestistä. Kiitoksia. Ja sitten tuli tällainen buketti, pieni buketti. Ja täällä oli tämmöinen labyrinttipeli. Tässä kirjeessä on tämmöinen labyrintti. Labyrintti. Tällainen labyrintti olisi hieno laittaa vaikka tatuoituna tuohon noin, semmoinen labyrintti tuohon noin. Tällainen näin. Taisi varmaan hieno tehdä tämmöinen pieni labyrintti tuohon ihollekin. Näin. Sitten lukee. Hei Mikael, tässä sulle tuoretta kahvia suoraan paahtimolta. Valitsin sinulle kaksi aivan tummaksi paahtetta kahvia. Toinen on hiukan savuinen, kuupalainen kahvia. Toinen suklaisempi, kolumbialainen kahvi. Toivottavasti tämä yllätys antaa iloja energiaa päivääsi. Vaikka tummassa kahvissa onkin vähemmän kofiinia, niin vaalea pahdossa kofiinia kuin vaaleassa paahtoisessa. No ei haittaa. No niin, jatkuu. No niin, katsotaan sitten tätä juttua. Joo, tässä oli toi kirje ja sitten lukee, että mutta toivottavasti maistelet ja esittelet paketin videolla. Totta kai mä nyt esittelen paketit videolla ja maistelen sitten myöhemmin tulee maistelu. Tässä oli tällainen tää. Tässä lukee kahvilähetys Niilo 22:lle. Täällä tuli tällaista paketti. Tää on sitä 5/5 kahvia. Ja tässä on kans kahvia. Niilo 22/5. Oi, myrky. Kaksi tästä erikoiskahvia. Nää maistellaan sitten videolle, tai maistellaan videolla ja tehdään näistä video, kun nää avautuu ja maistelut tulee näistä sitten. Kiitos ehdottomasti kahveista. Joo, kiitos niistä. Joo, sitten. Se oli siinä sitten. Ja mitäs täällä muuta sitten? Oi, mennäs toi. Ei tässä sitten muuta noita ollutkaan sitten muuta. Noi tuli nytten ja toi oli toi yksi postikortti. Noita ollut sitten. Olis täällä jotain muuta, mitä mun piti näyttää viide olla. Ei tässä nyt näytä sitten sellaista. Ei ollut vielä mitään muuta sellaista kuin sapuskaa sitten. Tästä vähän tätä kasvispöperöä naamariin. Siihen vähän runsautetaan vähän ketsuppia pintaan pikkusen näin. Mä laitan vähän ketsuppia ja sitten tätä kukkosoos tohon vähän ruuan pintaan, niin kun ääntä kohti ja kahvit tosta naamariin. Tästä mä leikkaan kyytipojaksi itselle, niin saaristolaisleipää tästä. Kyytipojaksi leikataan saariston hyvää evästä tähän. Sitten leikataan kyytipojaksi sitten tässä. Lääkkiä tässä sipasen tästä.
leivät kyytipojaksi tästä, sipaisen leivät kyytipojaksi ja ei muuta kuin ääntä kohti sitten tästä. Ja näin mukavasti perjantai, mä en tainnut juustoakaan leipien kanssa, että ihan perinteisesti näin vaan. Tuohon kyytipojaksi ja näin, tästä makaronilaatikkoa ääntä kohti. Noin. Ja sitten tuohon pintaan mä vähän ajattelin sipassa tästä vähän valkosipulijauhetta tuohon pintaan vielä. Jonkunlainen ripaus tuohon pintaan, niin eiköhän se siitä. Valkosipulijauhetta, pikkusen tässä on vielä. Mut joo, eiköhän täällä mukavasti meneen tää perjantai tästä ja mä lukahdan kohta pesulle ja eiköhän se näin mukavasti mene tämä, sitten tämä perjantai tästä mukavasti. Ei muuta kuin mä vedän sapuskat naamariin ja eiköhän niillä taas jakseta taas tätä päivää mukavasti kasvisten merkeissä. Ei muuta kuin tsemppiä kaikille ja oikein mukavaa viikonlopuista iltaa kaikille. Ja näin. Arvoisa kun tsemppiä. Katsotaan taas, miten se jaksataan niitä tällä päivää. Näin. Näillä mennään. Näihin kuviin ja näihin tunnelmiin.